12. maaliskuuta vuonna 2024 poliisi ottaa Vaasassa kiinni 23-vuotiaan Evita Kolmosen. Evita oli juuri palaamassa Isonkyröltä, jonne hän oli suunnitellut iskua. 12. maaliskuuta 2024 Ristinummi, Vaasa. 23-vuotias Evita Enni-Bettiina Kolmonen on lähdössä kohti Isonkyrön yläkoulua. Ennen lähtöä Evita pakkaa tavaroitaan reppuun. Pakkaamisen jälkeen repussa on pistooli, 190 patruunaa, puukko sekä polttopullo. Evita lähtee autolla kohti Isonkyrön koulua ja pääsee perille. Autossa hän alkaa valmistautumaan iskuun. Evita julkaisee ensin Instagramissaan linkin. Linkin takaa löytyy hänen kirjoittamansa manifesti sekä uhkausvideo, jossa Evita esiintyy aseen kanssa englantia puhuen. Evita nousee autosta ulos ja lähtee kohti ovia. Hän katselee ikkunoista sisälle. Evita viettää koulun lähistöllä 2 minuuttia, kunnes hän palaa takaisin autoonsa. Samoihin aikoihin Evitan entinen armeijatuttava on nähnyt Evitan Instagram-päivityksen ja ilmoittanut asiasta poliisille. Evita lähtee autolla takaisin kotiinsa Vaasaan. Hän saapuu pihaan ja lähtee kävelemään kohti kerrostaloasuntoaan. Pihassa poliisi ottaa hysteerisesti nauravan Evitan kiinni. Poliisin mukaan Evita alkoi suunnitella tekoa jo lokakuussa vuonna 2021. Evita oli käynyt armeijan ja alkanut sen jälkeen harrastamaan ammuntaa. Evita oli jäsenenä yliopiston ampumaseurassa. Ennen tekoa Evita oli kuvannut videon, jonka julkaisi koulun pihassa. Videolla hän puhuu ihmiskunnan tuhosta. This should all be common knowledge, but it's not. Exploitation and individualism are killing the earth and any humanity we have left. Humans don't care about other humans, even less the environment and other species. We should go back a bit. Stop this hunger for money, growth and personal profits. It's not sustainable, it's selfish and it's disgusting. The course is not changing for better, so more drastic measures are needed. I am here to make a change. I am here to say what needs to be said. I will target a school, because those people are where we should draw the line. This generation is not savable. For personal reasons, I wanted to do this in the high school I graduated from, but it's not practical, and also this isn't about me. This will be used to make a change. Evita oli kirjoittanut myös 16-sivuisen manifestin. Seuraavat otteet ovat esitutkintamateriaalista, joka sisälsi myös Evitan manifestin käännösversion. Ihmiset eivät eroa muista lajeista, he ovat itsekkäitä ja tekevät useimmiten kaiken oman hyvänsä vuoksi. Kuitenkin muille lajeille itsekkyys on keskeinen piirre eloonjäämisen kannalta kovissa luonnonoloissa, missä on kyse elämästä ja kuolemasta. Totuus on se, että ihmisrotu on häpeäpilkku ja kunnollisia tai ylempiä yksilöitä on vain pieni vähemmistö. Jopa useimmilla eläimillä on enemmän myötätuntoa kuin ihmisillä. Yritin pitää ihmisistä, mutta sitten ymmärsin, ettei ollut mitään syytä. Ihmiset itse avasivat silmäni. Olen aina pitänyt useimpia ihmisiä kyllästyttävän pinnallisina ja ajanhukkana, mutta siitä huolimatta yritin sopeutua joukkoon ja toimia mukavasti ja olla kiltti. Minulla oli onnea, että löysin muutamia, joiden kanssa tunsin yhteyttä ja jotka olivat kilttejä. Vihaan ihmisiä, jotka ovat karkeita ilman syytä. Lopeta sen esittäminen, että olet parempi. Olet vain ihmisen kuori. Vihaan ihmiskuntaa, vaikka minulla on paljon rakkautta. Kaikki on muuttunut ja siirtynyt nopealle degeneraation tielle ja alkaa tuntua siltä, ettei paluuta ole. Jos en minä, niin kuka? Ensimmäinen askel on herätys, joka on tässä. Nämä 2 tiedostoa Evita jakoi sosiaalisessa mediassa ollessaan koulun pihalla. 2 Evitan armeijatuttavaa näkivät päivitykset ja ilmoittivat asiasta nettivinkillä. Evita Kolmonen esiintyy tiedostossa, jonka linkkasin.
Tiedosto lähti leviämään vanhoissa inttiporukoissa, koska kolmonen oli meidän alokaskauden alikersantti Santahaminassa. Videoilla esiintyy aseenkäsittelyä sekä vakava uhkaus. Todennäköistä on, että Evita olisi luopunut teoistaan koulun pihalla sen jälkeen, kun hän oli keskustellut entisen poikaystävänsä kanssa. Evita kuitenkin kiisti tämän vaikuttaneen asiaan. Evitan kuulustelut sekä esitutkinta viittasivat myös mahdolliseen itsetuhoiseen tekoon. Päiväkirjassaan Evita oli kertonut ajatuksiaan yleisesti maailmankatsomuksesta sekä itsetuhoisuudesta. Nettivinkkien ansiosta Evita saatiin kiinni tämän kotipihassa. Evitan omaisuus takavarikoidaan ja tutkitaan. Hänen tietokoneensa tutkitaan. Tietokoneelta löydetään hakuhistoriaa sekä erinäisiä videoita. Jääkö poliisille soitosta merkintä? Isokyrön yläkoulu. Ensimmäisissä kuulusteluissa Evita kertoo, että hänellä oli ase sattumalta mukana. Elikkä sinun epäillään syyllistyneen Vaasassa 12. maaliskuuta 2024 törkeän henkeen ja terveyteen kohdistuvan rikoksen valmisteluun, niin saat kertoa omin sanoin tästä. Siis mulle vaan sattu, että mulla oli se ase mukana, niin mä en tiedä muuta. No kerro siitä. Et mulla oli ase mukana. No, olin menossa ampuu. No, olin menossa harjoittelee. No kerro siitä harjoittelusta. No, sitä ei tapahtunut. Mihin sä olit menossa harjoitteleen? Ampumaradalle. Menin kotiin. En mennykään radalle. Miksi sä et mennyt sinne radalle? No, ei huvittanukaan. Menin kotiin. Mitä sä siellä Instagramissa oot tehnyt tänään? En mä mitään. Julkaisin yhden storin. Kerro siitä storista. No, se oli linkki. No, mä puhuin vaan siinä mun näkemyksistä. No mä puhuin siinä niin kuin aika yleisesti yhteiskunnallisista asioista ja yksilöllisyydestä ja materialismista ja tollasista. Seuraavissa kuulusteluissa Evita alkaa kertomaan tapahtumista enemmän. No, eka mä haluaisin mainita, että tähän ei liity ketään muita henkilöitä. Ja sitten toisekseen, niin kaikki tavarat tai välineet, mitä mä oon omistanut, niin on ollut laillisesti hankittuja. Ja haluaisin ehkä vielä lisätä, että mulla ei oo sinä päivänä ollut niin kuin aikomusta vahingoittaa ketään muuta. Ja mä oon myös ollut menossa kotiin sinä päivänä. Mut ei nyt muuta lisättävää ei oo. Kun sä oot lähtenyt autolla liikenteeseen, niin sinä oot kirjoittanut, että tää on outoa, kun tietää, mitä parin tunnin päästä. Oisin halunnut puhua vielä sulle, mut nähdään kohta niin. Mitä sä oot tarkoittanut tällä viestillä? En mä muista. No, sitten vähän ennen 11 on kirjoittanut sulle, älä. Johon sä oot vastannut, en voi muuta. Mitä tässä tilanteessa oikein on tapahtumassa? Missä sä oot ollut tollon? No, en tiedä, missä on ollut, mutta ehkä hänellä on ollut semmonen käsitys, että mulle vois käydä jotain. Poliisi tutkii tätä asiaa rikosnimikkeellä törkeän henkeen tai terveyteen kohdistuvan rikoksen valmistelu. Mitä sä ajattelet tästä, miltä tää kuulostaa sun mielestä? No, mulla ei oo ollut mitään konkreettista suunnitelmaa. Ja eikä mulla sinä päivänä ollut mitään aikomusta vahingoittaa ketään muuta. Mutta, no, mä ajattelen, että tää asia on haluttu tulkita tietyllä tavalla. Sun puhelimestasi on löytynyt 11.3. illasta Note-muistiinpano. Tätä muistiinpanoa oli muokattu tai käsitelty vielä 12.3. siihen aikaan, kun oot ollut kotisi parkkipaikalla auton luona aamulla. Tässä muistiinpanossa on ollut muun muassa seuraavat tekstit. Toimintavälitunti 12.35–12.55. 12.50 paikalla. Ruokatunti 1 loppuu 11.00, jolloin toisten tunti jatkuu vielä 11.15. 10.55 paikalla.
Isonkyrön koulukeskuksen rehtori Wiklund on kertonut koulun nettisivuilla olleen kyseiseen kouluun liittyvä aikataulu kaikkien nähtävillä. Miksi sä oot kirjannut näin itsellesi ylös? No ei tuu mieleen mitään syytä. No sanoit, että ei ehkä ole sen arvoista, niin oletko sä itse suunnitellut viattomien surmaamista? No suunnitellut. No, olet jo usean vuoden ajan julkaissut videoita, tai korjaan, et julkaissut vaan kuvannut videoita, sekä kirjoittanut päiväkirjaasi sellaisia asioita, joissa puhutaan muun muassa suunnitelmasta, uhrien valitsemisesta ja teon toteuttamisesta. Suunnittelitko sellaista tekoa, jonka tarkoituksena oli vahingoittaa tai tappaa muita henkilöitä? No mun mielestä suunnitelma on väärä sana, koska mä haluaisin sit nähdä suunnitelman, ja ehkä mulla on joskus ollut sellaisia ajatuksia vuosia sitten, mutta kuten sanoin, niin ne ajatukset on muuttunut siitä. Ja viimeisin, mihin mä oon päässyt siinä, on ollut se, että en halua miettiä sellaista, ja en edes halua aiheuttaa mitään pelkoa, vaikka aseella. Ja on luopunut jopa siitäkin. No oletko sä joskus aiemmin ajatellut aiheuttavasi pelkoa sillä aseella? No ehkä joskus, mutta siitä on aikaa, ja en oo ajatellut pitkään aikaan mitään. No, haluaisin sanoa, että mun mielestä mä tein sinä päivänä oikean valinnan ja päätöksen, kun mä käännyin ympäri ja palasin mun autoon. Ja mä ymmärrän tämän huolen, mutta mun mielestä siitä ei tulisi rankaista, koska poliisi ei oo mitään estänyt, vaan se on ollut mun oma päätös, että mä luovun täysin siitä. Ja niissä puheluissakin siinä kotimatkalla, niin mä oon sanonut monta kertaa, että tää ei oo sitä mitä mä haluan, ja mä en halua tätä, tiesi se puhelun osapuoli mitä mä nyt sillä tarkoitan tai ei, mutta mä oon tehnyt sen päätöksen sinä päivänä, että mä en aiheuttaisi sillä aseella mitään pelkoa ketään kohtaan. Kesäkuussa 2024 Pohjanmaan käräjäoikeus tuomitsi Evita Kolmosen 3 vuoden ja 2 kuukauden ehdottomaan vankeuteen törkeän henkeen tai terveyteen kohdistuvan rikoksen valmistelusta ja ampuma-aserikkomuksesta. Oikeus tuomitsi myös Evita Kolmosen menettämään rikoksentekovälineenä suunniteltuun tekoon tarkoitetun pistoolin ja puukon. Evita menetti myös sotilasarvonsa. Evita Kolmonen on valittanut tuomiosta. Valitusta ei ole vielä käsitelty.